No niin. Nythän se olisi sitten kansi irti ja ne kohdat, mistä pitää nyt sahata, niin menee täällä penkin sisällä tuolta reunasta tuo. Se on laminoitu tosta kuitunauha vedetty sinne molemmin puolin. Ja sitten tästä penkkien edestä molemmin puolin tästäkin. Molemmissa on tuolla. Ne näkyykin siinä, että siinä on tommoset nauhat. Kuitulätkät laitettu tohon ja tohon ylemmäs. Siinähän se nyt sitten olisi tosiaan, joo. Mikä nyt vielä nakerretaan sieltä perästä se moottorikaavon reuna irti. Mutta, no en mä nyt tarvitse se lähtee siitä, niin nyt näette, se lähtee näin. Eli se on enää sieltä moottorikaivolta nyt kiinni. Siellä vielä se alumiinilappu mulla osittain paikallaan, mä otan sen vielä pois. Ja sitten nostetaan tää kansi tästä pois. Ohjauskaapeli tulee sieltä sitten mukana tietenkin, kun se on kannessa. Sitä ei tarvi miettiä. Ja sähköjä nyt ei enää ole mitään. Ei tässä nyt ollutkaan kuin valot, mutta. Ja joo, moottori joku vanha kaapeli. Niin sitten kun se on, kansi on irti, niin otetaan se tuohon huitsalleen, niin saa nämä kaikki helotukset paljon helpommin pois. Sitten joutuu vielä purkaan täältä vähän romuja tieltä, niin mä pääsen näyttämään. Eli kun tässä nyt muutenkin vähän tämän peräpeilin kanssa touhutaan, niin otin tosta, kun ei jaksanut kontata tuolla sisällä, niin palan tosta pois tosta reunasta, niin saa tämän välin täältä auki. Kun tää on sillain tehty tää systeemi tämän peräpeilin osalta, eli tämä tämä seinä on liimattu tähän peräpeiliin. Tänne on laitettu märkää kuitua siinä vaiheessa, kun nämä liitetään. Ja täällä on vanerit, systeemit, vahvikkeet. Ja tää pudotetaan tähän päälle. Ja tämä reunahan tulee tästä silloin yli näin. Tää tulee niinku tämmönen kotelo tavallaan. Niin se märkä kuitumatto kasa siellä niin tarraa tänne sitten tähän kiinni ja se painetaan puristimella tosta nippuun tää peräpeilin osuus täältä alueelta. Niin sen saa kyllä tuolta sisäpuolelta, kun pistää sinne kiilaa, se rupeaa pikkuhiljaa ratkeen irti tästä, että saa tämän kannen pois. Mutta kun minä muutan tätä peräpeiliä nyt, niin mä otin siitä palan pois ja eikä tää nyt ole paha, vaikka ottaa tämmöisen, ei se tarvi näin isoa palaa. Riittää, että haavoittaa sen parista kohtaa ja tuolta välistä ronkkii sen sitten vaikka jollain terällä tai jollain, niin katsoo vaan, että se osuu oikeaan väliin, että se osuu näiden kahden kuidun väliin. Niin se irtoo kyllä sieltä kohtuu helpolla. Sitä vähän vääntelee, mutta sen saa tosiaan tuolta sisäpuolelta vaikka kiiloja paukuttelee sinne. Se on vähän ahdas, mutta sinne pääsee. Se ei ole ollut mulla muutaman näitä purkanut, niin se ei ollut näin kireessä. Tässä oli kohtuu hyvässä kunnossa peräpeili. Varmaan se alumiinilevy pitänyt sitä vielä, eikä ole rynkytetty, vaikka tää on täältä murtunut. Tää on tullut varmaan jostain muualta, tää murtuma, mikä täällä on. Tää tuntuu ihan terveeltä, sillain terveeltä, että ei täällä kauheasti vesi ole pyörinyt. Mutta nyt se kansi on irti, se nostetaan siitä pois ja ruvetaan tekemään tätä sitten eteenpäin. Siinähän se peräpeili nyt on, niin kansi on vielä tollain huitsallansa vielä siinä. Otamme rullamitan, sitten me otamme tussin. Pieni hetki, minä tässä pyörin ja hyörin, kun mä oon niin hyvä valmisteleen aina kaikkea. Mä päässäni aina mietin kaikkia juttuja ja sitten mä vaan rupeen touhumaan. Mikäs tuo? Täällä on tämmönen nattur. Oletuksistani poiketen nyt tässä tapauksessa, niin tämä on melko hyvässä kunnossa tämä peräpeili, vaikka oletin sen levy ja sen pienen murtuman, mikä tossa oli. Se on varmaan ollut kolhu, koska täällä ei näy missään mitään. Ja tässä näkyy nyt se lasikuitumatto, mikä on sinne väliin laitettu ja se on tonne tarrannut kiinni.
sitten se, ja se on mennyt vähän rypyllekin, kun se on painettu, niin tuo on toinen pieni laskos tuo alhaalla. Mutta nyt ennen kuin puratte tämmöisiä peräpeilejä, tässäkin kun tässä on niin kuin määrätty vahvuus, että siitä tulee heti kerrasta niin kuin tiivis tukeva tästä peräpeilistä, kun toi kansi laitetaan tähän, niin mitatkaa tämä. Tämä 40 milliä näkyisi oleva. Ja merkatkaa se vaikka tänne johonkin tussilla. Että se pysyy sitten niin kuin muistissa. Ei tarvi muistella. Te tiedätte nyt, voitte vaikka kirjoittaa siihen, mikä se on. Pysy tussi nyt sinäkin jossain. Näin. Kun tästä otetaan nyt tämä toinen vaneri pois, tarkastamme vielä ton toisen vanerin, että missä kunnossa se on. Tämä näyttäisi olevan ehjä. Ei ole pahemmin vettynyt. Paskanen se on nyt, mutta ettei tarvitsisi tätä vaihtaa, koska se menee tänne ilmatankkeihin asti, tonne sisälle. Ja sitten joutuisi noi tankit irrottaan. Enkä viittisi ruveta sitä nyt tekemään. Mutta tämä nyt puretaan tästä joka tapauksessa tämä kuitu pois. Täältä paljastuu vaneeri. Niin kuin näkyy, niin on ihan ehjän näköistä tavaraa. Eikä mitenkään kauheasti ole ottanut itteensä vettä ainakaan tuosta reunasta heti kun katsoo ja kun se koputtelee ja tutkii, niin näytti ihan hyvältä. Eli välttämättä ei olisi tarvinnut tämmöistä tehdä, mutta kun me pikkusen nostetaan tätä, niin tälläkään, näkyyköhän se nyt siellä kuvassa, kun siitä leikattiin se pala, niin sillähän nyt ei ole merkitystä, kun tästä sahattiin se pieni piitti tästä kannen osasta pois. Kun sitä nostetaan sen verran, että se on pitkäriikiselle sitten sopivampi. Mitään muuta muutosta ei tehdä, muuta kuin nostetaan tätä ja laitetaan tänne lisää vahviketta, laminoidaan. Ja tässähän toimii nämä tankitkin nyt tukena tälle peräpeilille, mutta mä ajattelin, että mä pistän tähän kylkeen vielä vahvikkeen, semmoisen polvionteen, että se tukee vielä tota. Katsotaan kuinka sen saa mahtuu sinne. Mahtuukokaan, kun siinä on toi. Voi olla aika ahdas tehdä siihen, mutta katsotaan. Jonkunnäköinen ainakin siihen tulee. Toi tukee, mutta pistetään siihen vielä vahviketta, niin varmaan sitten kestää rynkytykset. Se on sitten sen ajan murhe. Katsotaan kuinka se toteutetaan. Niin. Tällainen tää tästä etenee. Nyt viedään tosta toi kansi pihalle ja siivotaan tämä. Sitten se käännetään ympäri, ämpäri ja putsataan toi pohja siellä joku ihmeen myrkkymaali. Se lähtee sieltä huitsiin. Ja kun tämä on käyty läpi, niin sitten otetaan toi kansikäsittelyyn. Paikataan siitä kaikki ylimääräiset reijät ja katsotaan siihen tosiaan se kelkootti, mikä siihen kuuluu. Nyt kansi pois ja tutkitaan tää runko loppuun. Tori.fi. Se on mielenkiintoista toi toimittajien ja monessa muuallakin paikassa, mutta siis toimittajat kun käyttää tätä, kun ne kertoo, että missä niin jonkun nettiosoitteen, niin kun sen pitää kertoa siihen suurin piirtein se HTML /kenokeno www. Ei puhekielessä tarvi mitään pisteitä, kertoo vaan, että tori. Eiköhän se sillä löydy. Mutta kun se voi olla com taikka joku. Jokainen hakukone kyllä tajuaa, kun sinne kirjoittaa sen, mitä sä oot hakemassa, niin se ehdottaa. Ja jos haluaa, niin sinne voi sinne sivu-osoitekenttään kirjoittaa sitten sen koko jutun, jos haluaa mennä niin kuin ihan suoraan. Ärsyttävää kuunnella tuommoista puhekieltä, vaikka minäkään nyt mikään äidinkielen amanuenssi on, mutta kuitenkin. Nyt irrotetaan tämä vaneri täältä ja käytän tähän tämmöisiä vehkeitä. En jaksa minkään puukilojen kanssa tässä ruveta leikkiin, niitä menee kopallinen. Siinä on ne
millä on siis se liimattu tämä väli siihen kanteen. Ne on tässä. Nehän lähtee tämmöiset lasikuidut tämmöiset, niin ne lähtee repimällä irti. Kun se ei ole niin kuin tätä samaa. Eli tämä kuori on tehty niin, että se on laminoitu niin kuin kerralla toi nippu. Niin ne on sulanut kaikki yhteen. Mutta kun se laitetaan näin jälkeenpäin jonkun päälle, niin se irtoo kyllä. Mutta se on lujassa. Toikin lähti osittain menee hajalle niin kuin näkyy, niin siitä on osa täällä kiikkuja. Se sitä lähtee, mutta lujassa on. Ja tässä on nyt se toinen tukivaneri, mikä on samalla lailla liimattu tähän runkoon. Tää on täällä niin kuin täytteenä ja vahvikkeena. Niin otamme sen pois. Käytämme siihen paria meisseliä ja tämmönen kiva pikkunen vasara. Pitäisi olla vielä pinkki, niin olisi hyvä. Tänne vaan tavaraa väliin ja niin kuin kuuluu, rutisee. Se lähtee sieltä irtoon. Niin saadaan toi vaneri pois ja tää ei nyt missään kauhean pahassa kunnossa ollut. Tässä on pikkusen märkää tässä vanerissa täällä. Mutta muuten on ihan kivikova. 2 reiän kohdalla. Eli tämä viimeinen asennus, mikä on tossa ja tossa, mistä on ollut kiinni se levy, niin sieltä on mennyt tänne vettä. Eli tässä vanerissa nyt ainakin on pikkusen C-osaa. Sieltä se rupeaa irtoilemaan pikkuhiljaa. Eikä ole tässä kohtaa väliä, vaikka johonkin muuallekin tulee jälkiä, kun tämähän korjataan, ehjätään. Sen takia on vähän pienempi vasara, ettei saada niin paljon tuhoa aikaiseksi. Kyllä se sieltä rupeaa irtoilemaan. Pikkuhiljaa. Minä jatkan tämän naputtelua, niin palataan. Nonni. Kyllähän se sieltä rupeaa irtoilemaan. Elikkä siinä reikien kohdalla, niin kuin sanoin, niin siinä on pikkusen märkä. Laho tää ei ole vielä, mutta vähän pehmennyt. Märkä. Mutta vielä olisi mennyt varmaan aika kauan, mutta yllättävän hyvä. Kun oikeasti mietitään, että minkä ikäinen laite tämä on. Ei ole ihan viime vuoteen malli. Että siinä mielessä ihan ok säilynyt kampe. Noin se sieltä irtoilee. Ja sitten seuraavaksi mä tutkin sitten ton kuinka märkä se on. Ei tää kauhean pehmoselta vaikuta. Toki siellä reikien kohdalla voi olla, niin katsotaan vaihdetaanko se vai painetaanko tänne isommat reijät ja korjataan sitä ja sillaita. Piip piip sano se. Se antoi äänimerkiltä lakkaa nyt jo. Se olisi nyt avattu. Ja sitten tästä rungosta mitä nyt muuta. Sieltä näkyy nyt. Täältä kun käännän vähän teittiä, niin näjette, niin siinä näkyy nämä on ne, kun sahattiin se sieltä penkkikotelosta irti ja tuolta ja ne on nyt niitä paikkoja ne. Sen näköinen se on se pulkka nyt ilman kantta sitten. Tämmönen vehe. Eli sama runko kuin swingissä. Siitä se lähtee nyt sitten jatkuun tämä projekti. Minä tutkin ton peräpeilin loppuun ja informoin siitä. Semmonen se on. Marino. Kyllä tästä hyvä tulee.
Mä jo siihen kattelin ohjaustakin suunnittelin ja kaikkea semmoista. Kyllä me tähän varmaan jonkunnäköiset polviot saadaan. Ja sitten tää pitkittäistuki. Siis se näyttää eheltä. Siinä on pieni nirhauma tullut jostain tankin jostain. En tiedä tohon niin sanottuun selkälautaan. No ei se selkälauta ole tässä tapauksessa. Se on pitkittäisjäykiste siinä kölin kohdalla. Niin se tarvii tarkistaa. Muuten täällä ei näy mitään kummallista. Ja sitten nämä ilmapöntöt, niin ilmaa ja saippua vettä ja tarkistetaan, että ne pitää ilmaa, ettei vuoda. Ei ole ensimmäinen kerta, kun on jostain sauma ratkennut. Niitä on tässä, noi penkkien aluset ja sitten tuo keulassa on yksi. Katsotaan ne. Minä rupean nyt siivoon tän. Sitten mä pistän tän tuohon pihalle vähäksi aikaa, teen tässä välissä yhtä muuta hommaa. Ja sitten taas kuvailen tätä teille, kun otan sen tähän sisälle. Seuraavaksi, mä tarkistan ton ja sitten kun se on ympäri, niin mä rupean menee ton pohjan läpi. Tarkistetaan se tuolta ulkopuolelta, missä kunnossa se on. Tämmönen oli osa 2 600. Se on moi.